Tervetuloa takaisin. Seminaarimme toisen osuuden ydin liittyy Napoleonin sotataitoon, etenkin uran alkuvaiheessa. Kaksi tapahtumaa, erään kirjan julkaiseminen ja Toulonin piirityksen voitto, tekivät hänestä sen Napoleonin, jonka me tunnemme. Napoleonin tärkein kirjallinen teos, jolla oli keskeinen merkitys sille, että hänet upseerinakin huomattiin, oli kaunokirjallinen teos. Vuonna 1793 valmistunut oma kustanne nimeltään Illallinen Beaucairessa, Beaucaire, pahoittelen ranskaani. Esseen muotoon kirjoitetussa pamfletissa kohtaavat upseeri, kaksi liikemiestä, tehtailija ja viides mies. Tätä pamflettia voi pitää Napoleonin sotilasuran yhtenä käännekohtana, mutta ei tietenkään sotilaallisesta syystä. Tässä Napoleonin kirjoittamassa tarinassa oli sellaisia elementtejä, jotka tukivat Ranskan vallankumouksen jälkeisen Jakobiinihallinnon poliittisia päämääriä. Päättäjät löysivät tämän teoksen, ottivat siitä uusia painoksia ja levittivät kirjasta laajalle. Napoleonin nimi alkoi saada tunnettuutta. Myötätuuli vaikutti positiivisesti myös sotilasuraan. Napoleon sai siirron toisarvoisista tehtävistä rintamalle. Hänen tuli kasteensa komentajatehtävissä ja roolinsa Toulonin piirityksessä joulukuussa 1793 olivat toinen käännekohta. Tästä piirityksestä ja sen voitosta alkoi myöskin Napoleonin myyttisen sotataidon rakentuminen. Napoleon jatkoi kirjoittamista myöhemminkin. Kahden vuoden kuluttua hän julkaisi toisen teoksen, edelleenkin novellin, nimeltä Clissold ja Eugénie. Sotiin liittyvä kirjeenvaihto oli vilkasta, mutta sihteerit, silloin kun hän oli komentajatehtävissä, kirjoittivat kirjeet Napoleonin sanelun mukaan, ja tähänkin liittyy myyttisiä piirteitä. Napoleonin älykkyyttä kuvaa aikalauskuvaus siitä, kun hän komentajana viidelle toimistoonsa kutsutulle sihteerille saneli viittä kirjettä samalla kertaa lause kerrallaan. Sihteerit istuivat ympyrässä Napoleonin ympärillä, joka käveli vuorotellen kunkin luokse, lausuen vuorotellen aina uuden lauseen kuhunkin kirjeeseen. Tämän anekdootin mukaan lauseet tulivat valmiiksi muotoiltuna ja ilman, että kirjeiden sisältämä ajatuksen juoksu olisi kärsinyt. Tähän alkuun on pakko luoda alueellisen ja ajallisen paikantamisen taustaksi kuva Napoleonin sotien vaiheesta ja Ranskan vastaista liittokunnista. Vallankumous sotien katsotaan alkaneen vuonna 1792, joka merkitsi myöskin ensimmäisen liittokunnan vastaisten sotien alkua. Liittokunnan muodostivat aluksi Itävalta ja Preussi ja myöhemmin lähes kaikki muut Euroopan suurvallat Venäjää lukuun ottamatta. Ensimmäinen liittokunta mureni vuoteen 1797 mennessä. Niin sanottu toinen liittokunta muodostui vuonna 1799. Siihen kuuluvat Iso-Britannia, Itävalta, Venäjä ja Osmanien valtakunta. Sota toista liittokuntaa vastaan jatkui vuoteen 1801 ja osin vielä vuoteen 1802 asti. Jälleen uusi sota käynnistyi Iso-Britannian sodan julistuksella vuonna 1803. Kolmas liittokunta alkoi muotoutua seuraavana vuonna ja lopullisesti elokuussa 1805, kun Iso-Britannia sai siihen mukaan Itävallan, Venäjän ja Ruotsin. Neljäs liittokunta syntyi vuonna 1806 Preussin, Saksin ja Venäjän kesken. Sota alkoi 8. lokakuuta 1806. Suomen sota 1808-1809 syttyi neljännen liittokunnan säröilyyn liittyen, kun Venäjä lyötiin Friedlandin taistelussa ja se irtautui Tilsitin sopimuksella liittokunnasta. Viides liittokunta syntyi vuonna 1809 Iso-Britannia ja Itävallan välillä. Se ei ollut menestyksekäs Wagramin tappion ja epäonnistuneen alankomainen maihinnousun myötä. Uudes liittokunta toimi vuosina 1812-1814. Siihen kuuluivat Iso-Britannia, Venäjä, Preussi, Ruotsi, Itävalta ja nykyisen Saksan alueen tuolloiset valtiot. Tähän ajanjaksoon liittyy Ranskan tappio Venäjällä ja Espanjassa. Pariisi vallattiin ja Napoleon luopui kruunusta.
Napoleon palasi Elban saarelta Ranskaan vuonna 1815 ja sai temmattua vastaansa lähetetyt ranskalaisjoukot komentonsa. Sota 7. liittokuntaa vastaan alkoi. Keisari Napoleonin valtakausi ja Napoleonin sodat päättyivät Waterloon taisteluun 18. kesäkuuta 1815. Kun Napoleon oli vuonna 1793 löydetty kaunokirjallisen pamflettinsa ansiosta, hänet siirrettiin Toulonia piirittäviin joukkoihin. Energinen nuori upseeri vaati paikalleen jämähtäneistä piirityksestä vastanneet upseerit vaihdettavaksi ja esitti uudeksi komentajaksi entistä esimiestään Dutailia. Dutailiin Napoleon oli törmännyt jo tykistökoulun oppilaana ollessaan. Esitys hyväksyttiin ja samalla Napoleon määrättiin hänen apulaisekseen. Napoleonilla oli esitystä tehdessään ilmeisesti ketuhäntä kainalossaan, koska Dutail oli tuolloin jo iäkäs ja toimintakyvyltään vajavainen. Hän antoi heti Napoleonille vapaat kädet. Napoleon perehtyi tilanteeseen ja maastoon, arvioi voimasuhteet ja totesi piirittäjien tykistön olevan liian heikko. Alkoi koko Ranskan kattava tykistöaseiden kokoa. Putkia tuotiin ympäri Ranskaa, kunnes koossa oli Napoleonin laskelmien mukainen määrä, jota on kuvattu vain ilmaisulla suuri. Varsinainen tulivalmistelu ulkomaisiin joukkoihin ja niiden satamassa olleisiin aluksiin kesti peräti 6 päivää. Häirintätulta jatkettiin vielä muutama päivä. Useassa hyökkäyssuunnassa aloitettu rynnäkkö Toulouniin eteni menestykselliseen käsikähmään asti. Napoleon itse johti 2000 miehen osastoa. Toulouniin voitto ei ilmennä kuitenkaan Napoleoniin myöhemmin yhdistettyä liikesodankäynnin taitajaa, vaan enemminkin kulutussodankäynnin osaajaa. Tilanteen arviointi tuotti tykistöupseerille luonnollisen johtopäätöksen tulivoiman lisäämisen tarpeesta. Mitään poikkeuksellista siinä, että joku taktikko pyrkii ratkaisemaan lukkiutuneen tilanteen, kuten tässä tapauksessa piirityksen, tykistövoimaa lisäämällä, ei tietenkään ole. Mutta se, että Napoleon vaati, että alkava sotatoimi valmistellaan perusteellisesti ja koko tasavallan resursseja hyödyntäen, oli uutta. Kunnolliset valmistelut ovat yksi osa operaatiotaitoa, puhumattakaan kunnollisesta operaatioideasta. Hyökkäysjoukkojen jakaminen ei tietenkään ilmennä painopiste ajattelua, mutta monesta suunnasta iskeminen pakottaa myös puolustajia jakamaan resurssinsa ja aiheuttaa shokkivaikutuksen. Toulon merkitsi käännekohtaa Napoleonin uralla. Vaikka tämä tehtävän määräys oli seurausta kaunokirjallisesta teoksesta, osoitti taistelun voitto, että Napoleonilla oli laskelmointikykyä ja taktista taitoa. Napoleonille sateli kiitosta kenraali Dutaililtä, sotaministeriöltä, poliittinen komissaari Saliceltä ja Pariisin kumousjohdolta. Napoleon ylennettiin joulukuun 22. päivä 1793 vain 24-vuotiaana prikaatin kenraaliksi ja nimitettiin huhtikuussa 1794 Ranskan Italian armeijan tykistön komentajaksi. Napoleonin tulipaste komentajana oli myös käydä kohtalokkaaksi. Jo hyökkäyksen valmisteluvaiheessa hän sinkoutui puolustajien granaattitulen painevaikutuksesta. Toisessa tapauksessa Napoleon haavoittui lievästi kasvoihinsa. Kolmas vamma oli vaarallisin. Englantilaissotilaan peitsi aiheutti vakavat vammat reiteet. Haavat olivat siinä määrin vaikeat, että jalkaa harkittiin ensin amputoitavaksi. Tätä ei kuitenkaan tehty, mutta reiteen jäi toipumisenkin jälkeen syvä elinaikainen arpi. Jos Toulon merkitsi yhtä askelta eteenpäin, niin kohta tulikin Napoleonille sitten 2 askelta taaksepäin. Alkumenestyksen jälkeen, kun taistelut olivat laantuneet ja rauhoittuneet staattisemmaksi tilanteeksi, Napoleon yllättäen siirrettiin Itävaltaa vastaan taistelleesta Italian armeijasta Ranskan sisäistä kapinointia tukahduttavaan Länsi-Ranskan armeijaan. Napoleon koki siirron arvon alennuksena ja vastusti sitä voimalla, joka nykypäivän upseerilla vaikuttaa hyvin vieraalta. Usein kun Napoleon koki jonkun pettymyksen tai vastoinkäymisen, hän tekeytyi sairaaksi. Ja niin kävi nytkin. Napoleon masentui siirrosta niin syvästi, että harkitsi itsemurhaa. Useat vetoomukset ja vetkuttelu eivät tuottaneet tulosta. Uhkana alkoivat olla oikeustoimet tai jopa vieläkin pahemmat seuraukset, jos kieltäytyminen jatkuisi. Hän päätti kuitenkin käyttää poliittisia suhteita hyväkseen ja hankki erään kumousvaikuttajan junailemana itselleen paikan
sotaministeriön karttaosastolta, eli topograafiselta osastolta. Tämä topograafinen osasto oli käytännössä yleisesikuntaa vastaava organisaatio. Sinne pyrittiin kokoamaan taistelukentällä menestyneimmät ja lahjakkaimmat upseerit. Nykyään voitaisiin puhua terävimmistä operaatikoista. Heidän tehtävänä oli laatia Italian sotatoimien suunnitelmia. Karttaosastolla palveluita upseereita alettiin kutsua topoiksi, topograafisen osaston mukaisesti. Tämä kutsumanimi laajeni myöhemmin käsittämään ensimmäisen liittokunnan sodista alkaen niitä ranskalaisesikunnissa palvelleita upseereita, joita käytettiin juuri sotatoimien suunnittelussa. Karttaosaston suunnittelutehtävät olivat tavallaan aikalisä, koska Napoleon kaipasi takaisin kentälle. Hän pääsi seuraavan kerran tositoimiin lokakuussa 1795, kun hänet määrättiin kukistamaan rojalistikapinaa Pariisissa. Tykkimies on tykkimies suurkaupungissakin. Maastoa, eli Pariisin katuja ja aukeita tutkittuaan ja arvioitua vastapuolen koostuvan ylivoimaisen suurista väkijoukoista, joka silkalla määrällään jyräisi kertalaukeavien mustetein aseistautuneet sotilaat, Napoleon päätyi poikkeukselliseen ratkaisuun. Kapinajoukot torjuttaisiin Pariisin katujen suuntaisesti ampuvilla tykeillä. Komennuskunta lähetettiin pikaisesti miehittämään tykistövarikko, jotta rojalistit eivät saisi sitä haltuunsa, ja kuljettamaan 8 tykkiä Pariisiin. Napoleon ryhmitti ne valitsemiinsa tuliasemiin. Tuliasemat osoittautuivat taktisesti oikein valituiksi. Tykkien ammuksena ei kuitenkaan käytetty tavallisia granaatteja, vaan lyijykuulahylsyjä, joiden rypälehaulit eivät tappavuudeltaan olleet parhaita mahdollisia tai pahimpia mahdollisia, mutta aiheuttivat etenkin väkijoukossa paljon näkyvää vahinkoa, jolla oli suuri moraalinen vaikutus. Napoleonin suunnitelmana oli odottaa barrikaadit ylittäneiden väkijoukkojen etenemistä mahdollisimman pitkään, jolloin lähietäisyydeltä ammuttujen laukauksien psykologinen shokkivaikutus olisi suuri. Tulen avaus tehtiin kuitenkin aina sivustolta avatuilla musketeilla, joka tarjosi rojalisteille vielä mahdollisen peräytyä ennen kohtalokasta tykkitulta. Kun haulikuurot olivat tehneet tehtävänsä, aloitti ratsuväki sapeleinen rynnäkkönsä. Pariisin kadut tyhjenivät. Osa tykeistä jatkoi ampumista seinen rannalle, jotta rojalistit eivät sieltä suunnasta pääsisi palaamaan kaduille. 2 tykkiä siirrettiin uusiin tuliasemiin, koska kapinallisia oli kokoontunut Rue Saint-Roch-kadulle ja sillä sijainneen kirkon katolle ampuakseen sieltä musketeilla sotilaita. Tykkien kuulien jättämiä jälkiä on edelleenkin nähtävissä tämän kirkon seinissä. Kadut ja katot tyhjennettiin rojalisteista, joiden pakenemisen mahdollistamiseksi kaupungin portit oli kuitenkin jätetty auki. Napoleon ylennettiin nopealla tahdilla ensin kenraalimajoriksi ja sen jälkeen divisioonan kenraaliksi. Samassa yhteydessä hänet nimitettiin sisäisen armeijan komentajaksi. Jos kuulijat ihmettelee tätä nopeaa ylenemistahtia, niin mainittakoon, että hyvin suuri osa Ranskan kuningaskunnan armeijan upseereista oli aatelisen taustansa vuoksi joko emigroitunut ulkomaille, siis paennut, vangittu tai jopa teloitettu. Tämä selittää myöskin sitä, että erityisesti aselajiupseereita, pioneereja ja tykistöupseereita eteni tärkeisiin komentajatehtäviin. Jalkaväen ja ratsuväen upseeristosta aatelisten osuus oli lähes 100%, koska periaatteessa muita kuin aatelisia näihin kahteen aselajiin laskettu upseeriksi. Napoleonin nimittämistä 2.3.1796 Ranskan Italian armeijan komentajaksi ei ole pidetty yksinomaan sotataidollisen kyvykkyyden johdosta tapahtuneeksi. Hän oli hieman aiemmin kihlautunut morsiammensa Josephinen kanssa, joka oli puolestaan aiemmin ollut sen saman poliittisen vaikuttajan rakastajatar, joka oli järjestänyt Napoleonille sotaministeriön karttaosaston paikan. Pahat kielet väittävät komentajatehtävän olleen kiitos siitä, että rasitteeksi muodostunut rakastajatar siirtyy pois edellisen miehensä vastuuta. Sotataidolliset tuntuu paremmin ymmärrettävältä ja hyväksyttävältäkin toisten tutkijoiden päätelmät, joiden mukaan Napoleon haluttiin muutoksen tekijäksi Italian rintamalla. Tilanne oli siellä jälleen jumiutunut staattiseksi, ja kumousjohto, 5 direktoria,
tarvitsi pikaisesti nopeita sotilaallisia voittoja oman politiikkansa tueksi. Nuori, vain 26-vuotias energinen ja kiivaskin divisioonan kenraali näytti olevan juuri sellaista komentaja-ainesta. Mainittakoon kuitenkin, että Italian armeija oli laiminlyöty. Italian armeijan vanhemmista upseereista Napoleon vaati vaihdettavaksi sellaiset, joiden ei katsonut edustavan energistä sodankäyntitapaa. Hänhän toi mukanaan monia komentajia ja esikuntaupseereita. Vanhat upseerit, jotka jäivät tehtäviinsä, niin jäivät asenteella katsotaan, miten pojan käy. Napoleon kuitenkin nopeasti voitti vanhojen upseereiden luottamuksen. Uudethan olivat jo hänen omia miehiä. Napoleon aloitti tehtävänsä perehtymällä perusteellisesti tulevan operaatioalueen tiestöön, topografiaan ja muihin olosuhdetekijöihin, käyttäen niin hyviä lähteitä kuin 1700-luvun lopulla oli tarjolla. Nykyään puhuttaisiin operatiivisesta maastoanalyysistä ja laajemmin toimintaympäristöanalyysistä. Millainen Napoleon Bonaparte sitten oli komentajana ja sellaisissa ominaisuuksissa, jotka liitetään hyvään ja toisaalta huonoon komentajuuteen? Napoleon omasi ensinnäkin loistavat puhujan lahjat. Hän pystyi vetoavalla, innostavalla ja motivoivalla puheellaan lujittamaan sotajoukkonsa taistelumoraalia, rauhoittamaan ja sitouttamaan valloitetun alueen väestöä uusien vallanpitäjien tavoitteisiin. Tällainen piirre liitetään usein sellaisiin johtajiin, joilta löytyy nykyjohtamisessa arvostettua tunneälyä. Napoleonin luonteen piirteisiin ei tunneälyä oikein voisi liittää, koska hän oli käytökseltään varsin vaihteleva, pääasiassa vähemmän kiinnostunut omista tavoitteistaan, pääasiassa enemmän kiinnostunut omista tavoitteistaan kuin muiden ajatuksista tai tunteista, ja koska häntä on yleisestikin kuvattu tylyksi ja tiuskahtelevaksi. Napoleon kyllä tiedosti sodan luonteen äärimmäisenä väkivallan käytön muotona, mutta hän halusi omassa toiminnassaan myös noudattaa tiettyjä eettisiä periaatteita. Hän arvosti vastustajiaan ja kannatti vankien vaihtoa. Välttääkseen siviiliasukkaiden joutumisen ahdinkoon, hän tarjoisi tavoitteenaan olevaa kaupunkia puolustaville vihollisille piirityksen sijaan mahdollisuutta antautua ja luovuttaa kaupunki taistelutta. Tässä pohjois-italialaisen Mantovan kaupunkiin liittyvässä episodissa on tunnistettavissa myös psykologisen vaikuttamisen piirteitä. Kirjeessään itävaltalaisjoukon komentajalle lokakuussa 1796 käy ilmi, että Napoleonilla oli tarkat tiedustelutiedot kaupunkiin ja sen lähistölle vetäytyneen joukon ratsuvään rehun vähäisyydestä, miehistön surkeasta elintarviketilanteesta, lukuisista sairastuneista ja lääkintämateriaalin puutteesta. Napoleon antoi tunnustusta viholliselle mainiten, että urhean armeijan osana tulisi olla kohdata vaara taistelussa, eikä sortua sairauksiin nurkkaan ahdistettuna soisessa joen mutkassa. Napoleon korosti tahtoaan säästää siviiliväestö kärsimykseltä. Hän pyrkii aivan ilmeisesti vaikuttamaan viholliskomentajan tahtoon osoittamalla vastarinnan olevan turhaa ja antautumistarjoukseen tarttumisen olevan ymmärrettävä ja humaani ratkaisu, joka osoittaisi arvostusta sekä omia sotilaita että mantovalaisia kohtaan. Napoleon kutsui tällaista upseerin asennetta sodan hengeksi, englanniksi Spirit of War. Sen tavoitteena piti olla sopimukseen pääseminen. Vaikka komentajan tuli ilmentää tällaista henkeä, se ei saanut kuitenkaan rajoittaa hänen sotataitoaan. Napoleon tunnisti, että 1600-luvun lopulta lähtien laajempaa kannatusta saanut sodan hengen mukainen upseerin etiikka oli ristiriidassa sodan todellisen luonteen kanssa. Hän halveksui erityisesti vastustajillaan ilmennyttä pehmeää ja karakteria vailla olevaa sodankäyttötapaa. Napoleon ja muut aikalaiset kutsuivat tätä Nambi-Bambi-sodaksi. Henry Carin satiirista runoa vuodelta 1725 esikuvanaan käyttäen. Väärin ymmärrettynä ja liiallisuuksiin vietynä sodan hengen etiikan mukaan käyty Nambi-Bambi-sota oli heikkoa, pehmeää, hellää, tunteellista, vaikutukselle altista ja luonnekäyhää sodankäyntiä. Napoleon halveksui tällaista sodankäyttitapaa niin, että väitti, että hän ei edes osaisi sellaista käydä. Napoleonin persoonan on kerrottu hallinneen esikunnassaan kaikkea, alkaen pienistä yksityiskohdista ja päättyen suurimpiin linjoihin. Häntä ei ole kuitenkaan mikromanageeraajaksi moitittu, joten nähtävästi hän pystyi
hänen tapansa hyväksyttiin. Napoleon oli komentajana varsin yksioikoinen henkilöstöasioissa. Hän astui jo valmiin jo olemassa olevan Italian armeijan komentajaksi, jolla oli jo esikuntaupseerinsa ja joukko-osastojensa komentajat. Hän piti suurta osaa heistä kuitenkin liian vanhoina ja kyvyttöminä tehtäviinsä. Suuri joukko upseerilta vaihdettiin nuoriin, kovissa paikoissa menestyneisiin ja Napoleonin tuntemiin upseereihin. Kuten edellä jo kävi, Napoleon ymmärsi olosuhdetekijöiden tuntemuksen ja niiden vaikutuksen arvioimisen merkityksen. Hän pyrki aina perehtymään tulevan sotatoimialueen ominaispiirteisiin. Napoleonin kykyä arvioida maastoa ja lukea karttaa pidettiin ylivertaisena muihin aikakauden komentajiin verrattuna. Kun tähän taitoon yhdistyy suuri muistikapasiteetti ja muistin tarkkuus, hän kykeni mielessään visualisoimaan, muistamaan ja suunnittelussaan ja johtamissaan hyödyntämään sitä, että hän muisti tarkalleen, missä kukin hänen armeijansa joukko-osasto sijaitsi. Tai ainakin näin väitetään. Liittyyhän Napoleoniin paljon myyttejä. Pelkkään ulkomuistiinsa ei sentään Napoleonkaan luottanut. Hänen kerrotaan suunnitelleen operaatiosuunnitelmansa kartalle värikkäitä nuppineuloja käyttäen. Etenimme Napoleonin muistin laajuuteen ja lahjakkuuteen siinä mielessä, ja siirrymme tämän jälkeen ehkä vielä täydempään, tärkeämpään osuuteen. Napoleonia on nimittäin pidetty erityisen lahjakkaana mobilisoijana, vai voisiko sanoa strategisen tason LKP-miehenä, valtakunnallisen liikekannallepanon suunnittelun ja toimeenpanon taitajana. Hän kykeni nimittäin kerta toisensa jälkeen rakentamaan uuden armeijan edellisen vahventamiseksi kärsittyjen tappioiden ja takaiskujen jälkeen tai luomaan kokonaan uudessa tilanteessa uuden armeijan lähes tyhjästä. Tätä ansiota ei kuitenkaan voi katsoa yksinomaan Napoleonin ansioksi. Toki hän antoi vaatimukset, määritti pääpiirteet ja valvoi toimintaa, mutta hänellä oli käytössään vallankumouksen synnyttämä Ranskan uusi keskitetty hallintokoneisto. Uusien mobilisointien onnistumista ei selitä myöskään yksinomaan ranskalaisten sotaan lähdön innoitus, elan. Uusien kansalaissotilaiden mukana tullut ylpeys oikeudestaan puolustaa maataan tai vallankumouksen saavutuksia. Pelkkä ylevä elähdyttävä tunne ei varmaankaan riittänyt motivaattoriksi vain sitoumuslappuja vastaan elintarvikkeita armeijalle luovuttaville maanviljelijöille. Sotavarustetoimittajat varmasti olivat innoissaan tuottavista sopimuksista, mutta yleisessä tiedossa oli myös se, että hallinto oli aikaisemminkin ollut valmis kukistamaan sisäisen vastarinnan kovinkin otteen. Jos joku olisi asettunut poikkiteloin, kun kyseessä oli leve en masse, eli uuden laajan armeijan nostattaminen, olisi sillä varmastikin ollut negatiiviset seurauksensa. Napoleonin matemaattinen lahjakkuus ilmeni sotatoimien valmistelujen ja osatekijöiden yksityiskohtaisena laskelmoimisena. Kukin yksityiskohta tuli suunnitella tarkasti. Jos tilanne muuttui, Napoleon pystyi myös nopeasti tekemään uudet laskelmat ja muuttamaan armeijansa sotaliikkeet muuttuneen tilanteen asettamien vaatimusten mukaiseksi. Napoleonin sotatoimiensa yhteydessä toteuttamille manövereille olivat tyypillisiä erilaiset harhautusliikkeet, kuten valehyökkäykset. Hän pyrki hajottamaan vihollisarmeijan helpommin lyötävissä oleviin osiin. Oman armeijansa hän aina pyrki pitämään koossa, kun oli sen saanut keskitetysti hajautettuina kolonnina. Napoleon pyrki tuhoamaan tai lyömään vihollisosastot yksi kerrallaan, kunhan voimasuhteet oli laskettu edullisiksi ja olosuhteet oli arvioitu omalle sotatoimelle edullisiksi. Napoleon oli uuden ajan ensimmäinen sotilaskomentaja, joka johdonmukaisesti pyrki vaikuttamaan myös informaatioulottuvuudessa, kuten nykyään sanotaan. Propaganda, eli tarkalleen ottaen tiedon jakaminen, siitähän tämä termi on lähtöisin, oli aikalaistermi. Negatiivinen propaganda oli suunnattu vihollismaihin, mutta taitaa olla niin, että ainakin pilakuva rintamalla Napoleonin vastaiset liittokunnat veivät voiton. Siinä määrin ilkeitä kuvia tästä niin sanotusti pienestä suuresta sotapäälliköstä on julkaistu. Napoleon kontrolloi itse henkilökohtaisesti sitä tapaa ja sävyä,
mitä hänen sotilaallisista menestyksistään Ranskassa uutisoitiin. Uutisista piti kirjoittaa mahdollisimman jännittävällä tavalla, nimenomaan Napoleonin myyttiä ja legendaa rakentaen, eikä muiden kenraalien ansioita tullut korostaa. Kotirintaman lisäksi viestintää harrastettiin myös omien joukkojen suuntaan. Suuren armeijan vasemmistolle perustettiin oma lehtensä, jossa painotettiin tälle ryhmälle mieluisia aiheita, verrattuna armeijan maltillisempia aineksia varten perustetun toisen lehden kerrontaan. Viesti siis kohdejoukon mukaan. Sotahistoriassa on monesti käynyt niin, että taistelun voittaneen joukon komentaja korjaa kaiken kunnian, ja hänen lähin alaisensa, esikuntapäällikkö, jää pimentoon. Näin käy erityisesti silloin, jos komentaja on voimakas tahtoinen, etenkin silloin, kun esikuntapäällikkö ei halua tehdä itsestään suurta numeroa, vaan antaa tekojensa puhua puolestaan. Tällöin esikuntapäällikkö toimii preussilaisen yleisesikuntaupseerin ideaalin mukaisesti. Preussin yleisesikunnan päällikkö, sotamarsalkka Alfred von Schlieffen, muotoilut tämän tehtävän ja velvollisuuden ensisijaisuutta korostavan ja nykytermein FaceTimein tavoittelua halveksevan tavoitteen muotoon Vielleisten Wenigherrvorträten mehr sein als scheinen, eli vapaasti suomentain paljon suorita, vähemmän esiinny, ole enemmän kuin miltä näytät. Komentaja ja esikuntapäällikkö muodostavat tärkeän toisiaan täydentävän parivaljakon. Jos komentaja on luonteeltaan kiljuva jalopeura, olisi hyvä, että hänellä on luonteeltaan seesteinen, harkitseva ja komentajansa särmiä ymmärtävä ja omilla ominaisuuksillaan, etenkin ulkoapäin, ulospäin johtoa ja sen käsitystä johdosta tasoittava persoona. Jos komentaja taas on hieman passiivisempi ja liikaa varovaisuuteen taipuvainen, olisi hyvä, että hänellä on joukkoihin aktiivista henkeä luova ja energinen esikuntapäällikkö. Ennen vanhaa esikuntapäällikkö oli yhtymän tärkein operaatikko, operaatioiden suunnittelija ja operaatioideoiden toimeenpanija, olivat ne sitten komentajan itsensä tai esikuntapäällikön keksimiä. Komentajahan aina hyväksyy toteuttamistavan ja vastaa siitä. Napoleonilla oli loistava esikuntapäällikkö Aisa Parinaan. Alexander Berthier oli kaikissa muissa Napoleonin suuren armeijan operaatioissa mukana, paitsi viimeisessä Napoleonin lopulliseen kukistumiseen johtaneessa Waterloon taistelussa. Berthieria pidetään ainoana esikunnan upseerina tai Napoleonin koko lähipiiriin kuuluneena, joka kykeni tulkitsemaan Napoleonin antamien käskyjen tulvaa ja lähes lukukelvottomalla käsialalla kirjoitettuja viestilappuja. Ruotsalainen kirjailija Lindqvist väittää kirjassaan, että Berthier olisi lähes kaikkien Napoleonin voittamien taistelujen takana, että hän siis olisi niiden pääasiallinen suunnittelija tai toimeenpanon ohjaaja. Kun Italian sotaretki alkoi, Berthier oli 43-vuotias, siis 16 vuotta Napoleonia vanhempi. Kun Napoleonista maalattiin mitä loistokkaampi muotokuva toisensa jälkeen, ja hän oli nousukaudellaan kaikkien ihailema, ei esikuntapäällikön henkilö missään vaiheessa korostunut tai noussut esiin julkisuuteen visuaalisestikaan, niin kuin ei ollutkaan tarkoitus. Osasyynä oli ehkä se, että hän ei näyttänyt luottamusta herättävältä. Berthier liikkui kömpelösti, puri herkeämättä kynsiään ja hänen ulosantiaan haittasi änkyttäminen. Berthierin tehtävänä ei kuitenkaan ollut edustaa, vaan osata tulkita komentajansa aikeet, löytää tämän epäselvienkin suullisten ohjeiden ja tekstien takaa operaatioidea ja kirjoittaa se lyhyiksi, yksinkertaisiksi ja toteuttamiskelpoisiksi käskyiksi ja varmistaa, että kaikki asiaan kuuluvat kenraalit ja esikunnat saivat tarvittavat asiakirjat ja ymmärsivät, mitä komentaja halusi. Voidaan ehkä ajatella, että ilman esikuntapäällikköä komentajalla olisi ollut vaikeuksia ilmaista operatiivinen älynsä alaisilleen komentajille, tai komentajan operaatioidea ei olisi toteutunut sotatoimissa juuri sillä tavalla, kun komentaja olisi halunnut. On mahdollista, että jonkun toisen esikuntapäällikön kanssa joidenkin taisteluiden loppuasetelmat olisivat olleet erilaiset, millaiseksi ne nyt Berthierin ollessa esikuntapäällikkönä toteutuivat. Aivan viimeaikaisimmissakin MPKK:n oppilasupseerien tekemissä tutkimuksissa on todettu, ettei komentajan taisteluidean oikea ymmärtäminen olekaan niin yksinkertaista kuin usein ajatellaan, että se voidaan nykyaikanakin ATK:n ja digitaalisten taistelujohtojärjestelmien aikakautenakin tulkita vaihtelevasti.
Napoleonin sotien operaatioissa näinkin tärkeässä asiassa onnistuttiin, joitain poikkeuksia lukuun ottamatta, siis yli 200 vuotta sitten. On meillä operaatikoilla perusteluja olla kiinnostuneita näinkin vanhojen sotatoimien suunnittelusta ja toimeenpanosta edelleen. Palataan Ranskan ja ensimmäisen liittokunnan väliseen sotaan ja eteläisimmälle rintaman osalle nykyiseen Italian pohjoisosaan. Italian armeija oli siis halveksittu, hyljeksitty, huonosti ylläpidetty, palkat oli myöhässä, huonosti ruokittu. Ja se oli hieman syrjäisellä rintaman osalla. Ranskan sotasuunnitelmaan sotaministerin strategiaan kuului 4 armeijalla hyökkääminen yhdenaikaisesti koordinoidusti, mutta eteläisin Italian armeija, Sveitsin Alpit, oli erottamassa sen näistä 3 muusta armeijasta. Tämä aiheutti sen, että välitöntä ja kiinteää tarvetta yhteistoimintaa naapurin kanssa ei ollut, ja tämä taas antoi Napoleonille vapaat kädet, mistä hän piti. Italian rintamalla kenties kuuluisin hyökkäys oli Lodin taistelu 10. toukokuuta 1796. Sotataidollisesti tarkasteltuna tässä Lodin taistelussa ei kuitenkaan nykyajan näkökulmasta näytä olevan mitään erityisen poikkeuksellista tai uutta. Ratkaisut olivat nopeita, aktiivisia, yllättäviä, ja niissä mentiin tavallaan puolustajan ihon alle, sekoitettiin sen pasmat. Tähän taktikassa nykyäänkin pyritään. Mutta onkin syytä ajatella, ja ainakin yrittää ajatella, 1700-luvun sotilaiden tavoin. Elettiin vielä osin lineaaritaktiikan aikakautta. Taisteluita oli vielä hetki aiemmin käyty sovittuna aikana ja sovituspaikassa, niin että komentaja näki kaikki joukkonsa vain pääntään kääntämällä esimerkiksi yhden laajan laakson alueella. Rinnakkaisten rykmenttien ampumalinjat ampuivat yhteislaukauksia aina rivi kerrallaan ja etenevät tarkassa järjestyksessä pistimet kanassa tanassa käsikähmään, joka ratkaisi taistelun, ellei sivustaan suunnattu ratsoväkiosasto sitä tehnyt. Tykistöä käytettiin etulinjaa ryhmitettynä jopa yksittäisinä aseina ja aina suorasuuntauksena. Taktiikan ytimeen ei 1700-lopulla vielä kuulunut nopeus, aktiivisuus ja yllättävyys, eikä ratsoväkeä lukuun ottamatta. Kenraali Bullion komentamat itävaltalaisjoukot olivat menettäneet Fombion 8. toukokuuta ja peräytyneet järjestyksessä Attajoen lounaispuolella sijaitsevaan Lodin kaupunkiin ja aloittaneet siellä puolustusvalmistelua. Joen vastarannalla oli enää vain muutamia hajanaisia rakennuksia ja niiden jälkeen vain metsä. Vaikka puolustajien selän takana olikin vesistö, mitä ei tuolloinkaan pidetty hyvänä asiana, kannatti kaupunkiin ryhmittyä, koska rakennuksissa pystyi majoittumaan ja ne tarjosivat myöskin hyviä tuliasemia. Napoleonin joukkojen lähestyessä aamulla kaupunkia oli pikaisen, voisiko sanoa, satulan selästä tehdyn päätöksen seurauksena koottu kaikki irtisaatavat ranskalaiset ratsuväkiosastot tekemään 4 kevyen tykin tukemana yllättävä isku kaupungin tuloteille perustettuja etuvartioasemia vastaan. Yllätys onnistui, ja itävaltalaisilta vallattu raskaampi tykki käännettiin nyt entisiä omistajia vastaan. Bullion taistelusuunnitelma oli nyt rikottu, kun etuvartioasemat irtautuivat liian lyhyen taistelun jälkeen, eikä kaupungin puolustus ollut vielä valmiin. Hän käski joukkojensa vetäytyä joen vastarannalle. Napoleonin joukoille Lodin kaupungin jälkeen hyökkäyksen jatkaminen oli vaikeata. Luode kaakkosuuntaisen Attajoen ja joen taakse ryhmittyneen voimakkaan vihollisen vuoksi. Joelle oltiin siis päästy ehkä hieman yllättäenkin. Pääjoukon hyökkäys 200 metriä pitkää puusiltaa pitkin olisi uhkarohkea ja paljon tappiota aiheuttava taistelukeino. Napoleonin erityisyys komentajana tuli esille siinä, että hän ennen hyökkäystä pitämällään henkeä kohottavan puheen avulla sai päähyökkäysjoukon innostettua aalto aallon jälkeen ryntäämään avoimen ja suojattoman sillan yli alttiina vastarannalta kohdistetulle muskettitulelle. Taistelun kulminaatiopisteeksi muodostui suunnitelman mukainen ratsuväkiosaston hyökkäys pohjoisempana sillan pohjoisrannan puolustajien sivustaan. Rynnäkkö sillan yli tai ratsuväkiatakki sivustaan eivät olleet uusi tai yllättävä elementti taistelussa. Napoleonin erityisyys tuli siinä esille, että hän suunnitelmassaan yhdisti hyvin aikautetusti 2 taktista elementtiä,
ja että vielä toiseen niistä liittyy yllätysmomentti. Ja kun kaiken taustalla oli hyökkääjän sinnikkyys, korkea taistelumoraani ja tappioista piittaamattomuus, tämän taktiikan ja taktisen taidon yhdeisvaikutus näyttää olleen syynä Lodin puolustuksen murtumiseen. Mutta olivatko isku Lodin etuvartioasemiin, rynnäkkö sillalla tai koukkaus ratsuväellä sotataidon mestarinäyte tai osoitus operatiivisesta älystä? Ei ehkä kuitenkaan. Lodin taistelu on mielestäni kuitenkin osoitus Napoleonin taktisesta taidosta. Hän kykeni käyttämään olemassa olevia resursseja ja yhdistelemään kaikkien tuntemia taktisia keinoja ja periaatteita uudella suoraviivaisella, aktiivisella, aggressiivisella ja tyllylläkin tavalla. Tällaisilla adjektiiveillahan aikalaiset ovat kuvanneet alle 30-vuotiaan Napoleonin luonnetta. Italian sotaretken ensimmäisen kuukauden kuluessa Napoleon oli voittanut jo 7 taistelua. Napoleonin sotataidon maine kasvoi kasvamista. Itävallan ja ensimmäisen liittokunnan vastainen 1,5-vuotinen sotaretki oli Ranskalle ja Napoleonille suuri menestys. Sen aikana tehtiin 67 voittoisaa rynnäkköä, käytiin 18 taistelua ja yhteenottoa. Vaikka Napoleon oli vasta 28-vuotias, hänen sotataitonsa oli osoittautunut ylivoimaiseksi. Mitkä tekijät selittävät sitä, että Ranska oli voitokas ensimmäistä liittokuntaa vastaan käydyissä taisteluissa? Oliko Napoleonin sotataito ainoa menestyksen tuonut tekijä? Napoleonin armeijan sotataidolliseen etevämmyyteen liittyy muutamia erityisiä tekijöitä, joita kannattaa pohtia avoimin silmin. Ranskan vallankumous sotia edeltäneissä sodissa armeijoiden sotilaat olivat ammattisotilaita ja upseerit pääsääntöisesti jalosukuisia, jotka saattoivat jopa rahalla ostaa oman upseerin virkansa. Myös palkkasotureilla oli oma ammattiylpeytensä, mutta Ranskan vallankumouksen jälkeen jokainen tasavallan kansalainen katsoi ei vain velvollisuudekseen, vaan myös oikeudekseen puolustaa maataan. Sukunsa omaisuudesta huolta kantanut aatelinen upseeri ei välttämättä kokenut kaukana etelässä tai idässä toteutettuja operaatioita henkilökohtaisesti niin tärkeiksi näytön paikoiksi kuin tavallisesta kansasta upseerin arvoon noussut mies. Ranskan armeija oli muuntunut vallankumoussotien alkuvaiheen ryysyläislaumoista todelliseksi kansalaisarmeijaksi, joka oli etnisesti, uskonnollisesti ja kulttuurisesti yhtenäinen, ainakin verrattaessa esimerkiksi Itävallan monikansaiseen armeijaan. Ranskan armeija oli pätevän sotaministerin ansiosta ja sotateollisuuden hiljalleen teollistuessa saanut käyttöönsä suuria määriä hyviä varusteita, uusinta sotatekniikkaa ja etenkin tehokkaita kenttätykkejä. Ranskan vastustajat olivat toisaalta monista kansoista koostuvia ja armeijoita erottavat piirteet olivat lukuisia. Ranskalaiset taistelivat Ranskan puolesta, liittokunta oli hieman epämääräinen ollakseen taistelukentän rankoissa oloissa kaikensa pinnistämiseen eteenpäin ajava voima. Napoleon voitti lähes kaikki käymistään 50 taistelusta. Juuri tämä piirre erottaa hänet monista muista suurista sotilasjohtajista. Monien maine perustuu tavallisesti vain muutamaan menestykselliseen taisteluun. Napoleonin jatkuvat voitot eivät olleet vain sattumaa. Hän kykeni myös oivaltamaan otolliset mahdollisuudet ja ansaitsi siten sen sotaonnensa, kuten laitoksenjohtaja totesi. Napoleonilla näyttää olleen innovatiivisuutta, luovuutta ja sitä paljon puhuttua operatiivista älyä. Eräs harvoista Napoleonin kärsimistä tappioista tapahtui jo hänen uransa alkuvaiheessa huhtikuussa 1792 hänen kotikaupungissaan Ajaccossa Korsikalla. Tappioita tuli siis aivan uran alussa ja sitten lopussa Waterloossa. Vuonna 1792 Napoleon oli vasta 22-vuotias everstiluutantti ja pyrki pienen vapaaehtoisosastonsa kanssa nostattamaan tasavaltaisen kansannousun ja valtaamaan kaupungissa olleen linnoituksen. Hänen tavoitteenaan oli vallankaappaus. Hän halusi itse Korsikan sotilasvallan haltijaksi. Kaupunkia puolusti 400-miehinen jalkaväkirykmentti everstin johdolla. Koska sotilaallinen ratkaisu ei ollut voimasuhteiden vuoksi mahdollinen, pyrki Napoleon tavoitteissansa epäsuoria keinoja käyttää. Hän uhkaili ryhmittäin tykkejä ampuvalmiiksi linnoituksia kaupungin suuntaan, pyrki psykologiseen vaikutukseen lähettämällä kirjeitä kunnallisille päättäjille ja linnoituksen komentajalle kehottaen antautumaan siviilitappioiden välttämiseksi
ja pyrki taivuttamaan komentajan pään useilla harhauttavilla ja valheellisilla keinoilla. Sotajuoni ei onnistunut, Napoleonin yritys nostattaa kansannousu Korsikassa ja anastaa valta Ajaccossa epäonnistui. Napoleonin taistelut on jaettavissa sotaretkiin, josta tässä näette eräät merkittävimmät. Aivan kaikkia niistä 50 taistelusta ei ole mainittu. Esimerkiksi Italian sotaretkien jälkeen heinäkuussa 1798 oli vuorossa Egyptin sotaretki. Mainittakoon, että venäläinen Aleksandr Suvorov otti liittokunnan joukkojen komentajuuden Italiassa huhtikuussa 1799, jonka seurauksena oli muutamia voittoja, joiden jälkeen kuitenkin itävaltalaisarmeijan oli vetäydyttävä Sveitsiin. Poliittisesta kehityksestä mainittakoon Napoleonin nimittäminen ensimmäisessä konsuliksi marraskuussa 1799 ja nimittäminen kruunaaminen keisariksi joulukuussa 1804. Etelä-Saksan ja Itävallan sotaretkeen liittyy tietenkin sen jälkeen, kun joukot oli keskitetty Ulmin itäpuolelle, 21.10.1805 käyty Ulmin voittoisa taistelu. Preussin sotaretkeen 1806 liittyvät muiden muassa Jenan ja Auerstedtin taistelut 14.10.1806. Preussin sotaretkestä mainittakoon, että tämä Eilaun taistelu ei ollut niinkään voitto kummallekaan osapuolelle, vaan lähinnä pattitilanteeseen päättynyt operaatio. Friedlandin taistelun jälkeen 7. heinäkuuta 1807 solmittiin niin sanottu Tilsitin rauhansopimus. Ja niin kuin on tullut esille ja yleiseen sivistykseenkin kuuluu, niin Napoleonin lopullinen kukistuminen tapahtui Waterloon taistelussa 18. kesäkuuta 1815. Napoleonin sotaretkien rytmiä tutkittaessa on hyvä tietää hänet omat ajatuksensa retkien taustalla. Kun hänet valittiin ensimmäiseksi konsuliksi 10-vuotiskaudelle vuonna 1799, hänen tavoitteenaan oli pyrkiä asettamiinsa tavoitteisiin väsymättömillä toisiaan seuraavilla sotatoimilla. Poliittisiin tavoitteisiin väsymättömillä toisiaan seuraavilla sotatoimilla. Tämä merkitsi 10 vuoden lähes taukoamatonta sotimista, missä mahdolliset rauhansopimukset olisivat vain lyhyitä tulitaukoja. Valinta keisariksi vuonna 1804 ei muuttanut Napoleonin ajatuksia, vaikka sotatoimia kiirehtivää hänen itselleen asettamaa aikamäärettä ei enää ollut. Sotaretket seurasivat toisiaan jatkuvana virtana. Hän perusteli jatkuvaa sodankäyntiä sillä, että hän ei halunnut strategisella tasolla jättää aloitetta viholliselle. Viitaten roomalaisiin esikuviinsa, hän totesi, että rauhasta kannatti puhua vain niinä hetkinä, kun oli välttämätöntä vauhdittaa valmisteluja ja koota lisää resursseja sotaa varten. Muutoin puheet rauhasta merkitsivät Napoleonille vain heikkouden osoitusta. Napoleonille ei riittänyt rauhan solmimiseen tyrmäävä voitto taistelussa, kuten vaikkapa Austerlitzissä. Oikea rauha oli luonteeltaan kunniakas, ja se solmittiin kahden kamppailevan voiman välillä. Jos toinen oli tuhottu, ei kyseessä ollut Napoleonin mielestä rauha. Ajatus rauhasta ei sopinut Napoleonin luonteeseen. Stephen Englund on päätellyt, että Napoleon oli kykenemätön solmimaan rauhaa. Napoleon heijasteli enemmän kuin hoppesilaista kuin rousseaulaista filosofiaa. Eli ihmisille luonteenomaista oli jatkuva kamppailu dominoivan aseman saavuttamiseksi. Napoleon on itse todennut, että vaikkei hänen hallintonsa sinänsä tarvinnut sotaa, sillä ei ollut varaa jättää käyttämättä otollista mahdollisuutta sotilaalliseen menestykseen. Olemme nyt toisen osuuden päätöksessä. Ensimmäinen sotaretki on käyty ja Napoleonin sotataitoa komentajuuden näkökulmasta etenkin on hieman avattu. Ja ennen kuin siirrytään tähän viimeiseen kolmanteen osuuteen ja etenkin Napoleonin maksimeihin, niin on jälleen aikaa kysymyksille. Edellisen luennon jälkeen niin esitettiin kysymys, minkälaista varallisuutta sotilasakatemia edellytti. Käytössä oleva lähteistö niin ei anna viitteitä siihen, että oppilasupseerilla olisi pitänyt olla merkittävää varallisuutta mukana. Etenkin tämä herrasmieskadetin paikka, vapaa paikka,
oli jo luonteeltaan sellainen, että se osoitti, että siihen valittava niin varallisuuden ja syntyperän ja muiden syiden perusteella, niin hänelle ei voitu asettaa tällaisia suurempia vaatimuksia. Sakari Ahvenaiselta kiitokset kiitoksista. Intuitio. Mielenkiintoinen näkökulma ja varmasti uutena aikana niin intuitio pitää myöskin tulkita sen ajan teknisien apuvälineiden hyödyntämisen yhtenä tavallaan vaatimuksena. Pitää osata intuoida, tehdä luovia ratkaisuja, vaikka edetään uuden aikakauden välineiden hyödyntämisen parissa. Luvulta alkaen olisi ollut operaatioiden esiastetta, operaatiotaidon esiastetta. En 1600-luvun sotiin ole tästä näkökulmasta perehtynyt, ja jotenkin tuntuu siltä, että ainakaan ne operaatiotaidon perusteokset, Rekkedaalin toimittamat teokset ja Kesselin kirjoitukset, niin siellä ei kyllä tätä operaatiotaitoon liittyvä keskustelu ja sen kaltaisten asioiden tunnistaminen liittyy ennemminkin 1700-luvun loppuun ja 1800-luvun alkuun. En tarkemmin perehtymättä 1600-luvun taistelujen sarjaa, niin en uskalla myöntää, että tunnistaisin tätä yhteyttä. Mutta tarkistamisen ja pohdinnan arvoinen idea. Alan syvällinen ymmärrys Napoleonin intuition pohjana, niin se perustuu hänen teoreettisiin opintoihin ja siihen suunnattomaan tiedon janoon, mitä hän teki. Hän ei pelkästään niitä antiikin klassikoita lukenut, vaan Fredrik Suuren ja muiden tavallaan tuoreempien aikalaisten sotilaskokemuksia. Nostatko vielä takaisin sen edelliseen? Laaja kokemus. Sitä hän oppirahaa Napoleon maksoi koko ajan. Että kyllä hänen uransa, sotilasuransa alkuvaiheessa maksettiin myöskin pieleen menneiden hyökkäyksien ja taistelujen kautta. Osa oli sellaisia, missä hän oli vain mukana ja jokin muu oli komentajana, niin sitä kautta hänelle se kokemus karttui. Jos mietitään taas muita komentajia, Napoleonhan alkoi armeijan komentajana, niin se armeijan komentaja porras, joka oli tehtävissään, niin se oli kohtuullisen nuorta kuitenkin. Divisioonan operointi hallittiin jo kohtuullisen hyvin 1700-luvun loppupuolella, mutta voisiko sanoa, armeijan komentajat oli tuossa vaiheessa työssä oppisopimuksella siinä tehtävässään. Ja koko ajan uudet operaatiot antoi heille enemmän lisätausta, ja se sitten sitä intuitiokykyä, valmiutta siihen lisäsi, mutta kenties Napoleonilla parhaalla tavalla. Ehkä hän oli paremmat lahjat siihen. Muitakin lahjakkaita kenraaleja oli Ranskan armeijassa, ja Napoleon oli varsin mustasukkainen heitä kohtaansa. Tämä selittää sitä, että hän halusi esimerkiksi julkisuuskuvansa hyvin tiukasti kontrolloida, eikä ollenkaan korostaa näiden muiden menestyneiden komentajien roolia. Venäjän sotaretken analysointi olisi kyllä tarpeen nimenomaan tästä operaatioalueen ja toimintaympäristöanalyysin näkökulmasta. Ja ne tutkijat, joihinkin itse olen perehtynyt heidän teoksiinsa, niin on tuominnut, että Napoleonin strateginen arvio petti aivan totaalisesti tämän Venäjän sotaretken yhteydessä. Sellaiset tekijät, jotka esimerkiksi vallankumoussotien alkuvaiheessa oli, ennen kuin Napoleon itse oli armeijan komentaja tehtävissä, niin silloiset komentajat saavuttivat voittoja, löivät vihollisen, mutta eivät onnistuneet tuhoamaan sitä. Heiltä puuttui tukeutumisalueita, tukikohtia, huoltoyhteydet kasvoivat liian pitkäksi, sivusta muodostuivat uhanalaisiksi ja antoivat vastustajalle mahdollisuuksia. Reservejä ei ollut, jotta se operaatioiden jatkuva virta olisi mahdollistanut sen taka-ajon ja vihollisen tuhoamisen. Kaikkia näitä sääntöjä, joita silloiset armeijan komentajat oppivat, niin tuntuu siltä, että Napoleonin Venäjän retkellään niin noudattanut sitä. Ja jos aikalaiskuvauksia, niin tämä on pari kolmekin teosta Napoleonin alaisten upseerien muistelmia Venäjän retkeltä, niin
tuntuu, että hänen oma tahdon voimansa ja lujuutensakin oli kateessa. Jos jossain, niin Venäjän sotaretkellä Napoleon oli riutuneen näköinen. Termiä tehtävä taktiikka ei käytetä näissä teoksissa, mutta kaikki tutkijat näyttävät korostamaan sitä, että Napoleon arvosti ja hän itse kykeni nimenomaan soveltamiseen. Mutta pitää muistaa se, että Napoleon oli itse komentajatehtävissä erillisessä suunnassa ja sen jälkeen koko suuren armeijan komentajana, niin hänellä oli oikeuskin ja oikeastaan vaatimuskin soveltaa. Mutta en osaa heti tunnistaa, että olisiko Napoleonilla ollut selkeä johdonmukainen tapa kannustaa alaisiaan soveltamaan ja poikkeamaan hänen määräyksistään. En uskalla ottaa tähän kantaa. En tunnista tehtävätaktiikkaa Napoleonin alaisten johtajien toiminnassa. Onko Napoleonin pitämistä puheista ja motivoinneista keskustelusta kirjoitettua lähteitä? Kyllä niitä yksittäisiä siteerauksia, ei kovin monien lauseiden mittaisia kuitenkaan, niin niitä löytyy näistä lähteistä. Napoleonin laaja kirjeenvaihto on tallella. Tukholmasta löytyy hänen alkuperäisiä kirjeitään. Eli jos on kiinnostus perehtyä hänen pitämiinsä puheisiin ja kirjeisiin, niin se on toki mahdollista. Mutta se vaatisi, että on ranskan kielen taitoa. Että nämä lyhyet siteraukset löytyy näistä englannin kielellä kirjoitetuista. Mutta jos kannustin kuulijoita niin kun selvittämään lisää ja kiinnostumaan tästä aiheesta, niin väistämättä, jos oikeata tutkimusta Napoleonin sotataidosta haluaa tehdä, niin pitäisi pyrkiä alkuperäislähteiden päälle. Ja silloin pitäisi pystyä niitä Napoleonin lähes lukumahdottomia omin käsin kirjoitettua kirjallisia jäänteitä pitäisi pystyä tulkitsemaan. Itäisestä sotataidosta, aasialaisesta sotataidosta ja klassikoista, niin ei ole viitteitä, että Napoleon olisi niistä ollut kiinnostunut tai että olisiko hänellä enää edes ollut käytössään niitä. Kyllä se liittyy länsimaiseen sotataidon ja sotahistorian klassikkokenttään, se hänen kiinnostuksensa. Sekä antiikin aikaiseen että sitten uudempaan 1700-luvun kirjallisuuteen. Mulla on oman erillisen luentonsa mukainen määrä materiaalia, että pystyisin tähän kysymykseen. Jos intuitio on leimaa lyövä tekijä napoleonilaisessa sotataidossa, miksi Jomini pyrki luonnontieteelliseen voitonkaavan löytämiseen? Onko tämä tarvetta järjestyksen löytämisessä kaaokseen vai teoretisoinnin tarpeesta? Tämä vaatisi hieman perehtymistä ja sitten uuden seminaarin järjestämistä Jominista, ei ole ollenkaan pois suljettua. Ne teistä, jotka on kiinnostuneita perehtymään Jominin ajatteluun, niin kannattaa hänen teokseensa, siitä löytyy englanninkielisiä käännöksiä, niin siihen perehtymään. Ja sitten löytyy vuodelta 1927 niin Yrjö Takkulan sotakorkeakoulun diplomityö, jossa hän analysoi hyvinkin selkokielisellä ja ymmärrettävällä tavalla, ja ennen kaikkea suomen kielellä, niin Jominin sotataidollista ajattelua ja juuri näiden voiton kaavan löytämisen piirteitä. Se löytyy kansallisarkiston nettisivuilta, niin digitaalisesta sotakorkeakoulun diplomityökokoelmasta. Eli hieman vajaaksi valitettavasti ja tähänkin kysymykseen vastaus. Ja erään osallistujan kommentissa niin mainitaan, että internetistä selviää, että Napoleonista on tehty yli 100 000 kirjaa, eli lähteitä ja analyysejä on paljon. Jos lähdette näitä teoksia lukemaan, niin kannattaa olla valikoiva. Tällainen tutkija kuin Chandler, CHA ja niin poispäin, niin hänen teoksissa kannattaa perehtyä. Suosittelen myöskin Mika Berice, se on siis sukunimi,
sen nimisen henkilön kirjoittama The Napoleonic Wars. Erinomainen teos. Ja jos yksinomaan Napoleonin maksimit kiinnostaa, niin Maanpuolustuskorkeakoulun kirjastosta löytyy ainakin kolme teosta. Mutta näistä maksimeista vielä sitten tauon jälkeen lisää. Kiitoksia kysymyksistä, kiitoksia kommenteista ja aktiivisuudesta. Pidämme 4 minuutin teknisen tauon ja jatkamme tasan kello 15.